No niin, tässä on leiripaikkaa taas vaihdettu. Viime yö olin tuolla yhdellä mettäkämpällä, missä ennen en ole käynyt. Niin. Ajelin tämmöisen kinttupolun päähän ja tuohon tarkoitus tehdä pikaisesti leiri. Katsotaanpa, minkä verran menee aikaa leirin pystytykseen. Tämmönen pikaleiri. Alussa taisi löytää linnu. Joo.
vittu. Joo, siinäpä se on. Ei siinä tainnut montaa minuuttia mennä. Purkamisessa meni 17 minuuttia juoksulankojen purkamisiin. Tää oli nopeampi homma tämä leirin pystytys kyllä. Käy sinne pötköttämään, käypä. Jaa, ei kai siinä kun pistää totivesi lämpiämään, niin pääsee asettumaan tahoksi.